teitä, jos joku haluaa, ja kirjoittaisivat tähän joutsenaisen lehteen. Tai niin, kirjoittaisi jutun, mutta se haluaisi ajatella inkeriläistä. Inkeriläisistä, niin, inkeriläisistä. Niin, joku joutsenossa oleva inkeriläisen, niin voi vihjata, että joutsenon lehdessä on joku toimittaja, muista nimeä. No, minä saan nimen tietää. Niin. Jos joku haluaa, jos Ingeristä kertoisi tai jotain, niin pyysivät he, että jos joku on semmoinen halukas, niin me ilmoitamme. Mutta ei ole pakko. Eli niin, onko vielä mitä? Teillä on iso kartta auki siinä. Sopiiko, näytetään porukalle tämä kartta, kun... Olkaa hyvä. Niin, jos tuolta sieltä rajasta ottaa se kiinni, niin täällä nekin kartta on tota... siitä alueesta. Ai jää, tätä on tarkkaa. Se on vähän lähemmäs vai? Olemassa. Tätä kun katselee, niin se on hauska, kun tuo Pietarin ympäristö, niin siellä on suomenkieliset paikan nimet. Sitä sanotaan, että se on tehty suomalaiselle suolle, Pietari. Minä olen tutkinut sukuja, niin minä olen tuolta Inkerinmaalta. Nyt kun netissä näkee kaikki, niin tuolta olen löytänyt sukunimen ainakin, mutta en tiedä, että mihin on. Onko tuo tie jo kunnossa, kun menen tuonne Pietarista tuonne Viroon? Eli se, on, se oli johtuu taas sit näistä nykytilanteista, mitä on aika pitkä. Samanlaiset rekkajonot oli täällä sitten silloin, kun kuljettiin täällä Narvan lähellä se, mikä se on, Ivankorothan, se on se Venäjän puolella oleva kaupunki, mutta kuitenkin niin sieltä rajanylityspaikalla oli ihan samat tutut jonot silloin, jos se oli 2009 vuonna, silloin täälläkin oli jonoja oli. Vielä, mutta nythän ne on vähentynyt olemattomiin. Mutta yleisesti ottaen täällä on tehty valtavia tiehommia täällä Pietarin ympäristössä. Että kun aina sanotaan, ettei Venäjä ole oikein pinnistänyt kansalaisten hyväksi, mutta kyllä niin kuin tuolla on sitä tietä tehnyt, mutta sittenpä siellä ei mitään muuta olisikaan. On siellä hienoja huviloita tuolla Karjalassa, monessa paikkaa. On siellä. Kiitolassa käynyt ja Sortavalassa. Ja sitten kun puhutaan tästäkin paikallisesta Ikeasta tuossa Mustolassa mukaan. Mitä ikinä tulette. Niin minä olen käynyt 3 kertaa tässä Ikeassa näillä kohdilla, missä se nyt lienee. Mä en osaa sitä panna tähän, mutta se on kuitenkin tässä, kun se Kymppitie lähtee tänne Viipuria kohti, niin se on siinä tien päässä Jukinkylän lähellä ja niin edespäin. Tuolla jossain lukee Jukki, niin tuossa se onkin. Niin se on näillä kohdilla, niin on vähän kummallista kuvitella, että ne pietarilaiset ajas tämän ison Ikean ohi tänne Mustolaan hakemaan huonekaluja ja takaisin, kun kysymys on se samat, siellä on samat lihapullat ja kaikki siellä, ne ruotsalaiset lihapullat. Eikö nyt suunnittele sinne Pietarin alueelle toista Ikeaa? Niin, ja en tiedä. Heille vaikka ihan aivan on lehdessä. Niin, kyllä. Minäkin käydessäni täällä niin laitoin sitten pojille, omille pojille laitoin tekstiviestit, että että Pietarin Ikeassa olen lihapullia jonottamassa, niin sit kun sen ne on halpoja, kun ne on 2 euroa, mitä se annos siellä on, niin pojat kun on viksuja äijä, niin ne sit tuli vastaviesti, sano, että mille mahtaa maistua ruotsalainen lihapulla venäläisessä Ikeassa. Tuosta Ivankorosta tuli mieleen, että jossain oli sillä toi Inkerin vaakunan. Joo, se on sieltä peräisin, niin.
tuo tässä paikurassa on niin pieni, tässä keskellä tämä joki, siinä molemmin puolin muurit ja sitten pellot, niin se olisi niin se Ivanen Korodin se joki, jossa oli toisella puolella yhden maan linnan ja toisella toisen muurit, niin se olisi niin kuin tullut tähän Vaakunaan alueelle. Mm. No sitä on muutettu monta kertaa ja tämä on sitten myös siitä viimeisiä, joo. Nyt kun tuota huumori tekee ihmiselle hyvää, tiedetään noin, niin tähän aiheeseen mennäkseni niin takaisin tuosta taas niin mutkan kautta, niin mikä tämä on tämä suomalainen taiteilija, joka näitä ankkatauluja piirti? Joo. Kuka se nimeltä? Niin, se on nyt erikoistunut näihin Putinin kuvat juttuihin. Ja sillä on tehty semmoinen kuva, että Putin seisoo siinä, onko se Narva joki? Ja toisella puolella on Narva ja toisella on Ivankorod ja Putin kahlaa siinä joessa. Siis semmoinen tarjouksen tehtävä. Mitä? Semmoisia on myynnissä. Se myy samalla näitä kuvia kuin ankkatauluja, mutta se on tehnyt Putin-sarjaa paljon. Ja tämä Ikerin lippu aihe on otettu tästä Vaakunasta, joka oli jo satoja vuosia vanhempi. Tässä on niin kuin joki, muuri ympärillä ja viljavat pellot täällä. Niin. Lippu on sitten vuodelta 1919. Ennen sitä oli jo Vaakunan ajat sitten. Niin on niin on meillä, joo, meillä oli semmoinen diaesitys, missä oli paljon kaikenlaista, mutta tällä on vain tällä kertaa. Eli Inkerin kanssa on ollut sitten vaeltava kansa. Miten se onkaan? Mä olen vain ikuinen kulttuuri. Mä olen vain mierolainen, koska isien maa oli Inkeri, koska olen mä suomalainen. Ei mulla ole maata, ei mantoa, mä olen vain karku teillä. Ei luoja ole minulla antanut isänmaata, ei kotia heillä. Mä Siberian soiden sotkuja ja Aasian aromaita ja hyisin koleman rotkoja, mä kiertelen laidasta laitaan. Tämmöinen Lyli Ronkonen kirjoittanut, joka itse oli inkeriläinen, nyt on edes mennyt. Että on tämmöisiä runoja ihan nykyinkeriläisiltä, vähän ennen kirjoitettu, tai nytkin. Että joskus me pitää nyt olla Lappeenrannassa, Lappeenrantan Sammanlahden kirkon tiloissa, maaliskuussa 7. päivä, runon ja laulun ilta, inkeriläisen runon ja laulun ilta. Että Imatralta tullaan sinne. Meillä oli kerran siellä jo Lappeenrannan kirjastossakin ja Imatran kirjastossa oli runo ja laulun ilta, mitä sitten pystymme siihen keräämään. Joten näillä kulmilla liikutaan nyt tällä tavalla. Olemme liikkuneet ja nyt onneksi olemme saaneet. Kiva, että nämä kirjastot antaa ilmaisen tilan pitää tämmöisiä iltoja. Että tuolla Sammanlahden kirkossa meillä oli, se oli yli 65 ihmistä. Iso porukka, tosi laulava yksi, se alkoi laulaa niin, että saanut pysäyttää kaikki omalla sävelellä, kaikki ikinä laulut pysäyttää. Joten tämmöistä. Eli niin, vielä vaan sitä, että tällä tavalla teidän kanssa puhumme, että inkeriläisyys jotenkin tulisi niin kuin näkyviin. Lappeenrannassa on paljon inkeriläisiä, en tiedä kuinka paljon täällä on, mutta joka tapauksessa Imatra löytyi. Vaikka pieni kaupunki, mutta samalla löytyi ensimmäinen kokous, toi 30 ihmistä, ei kaikki inkeriläisiä, mutta kuitenkin jotain juuria sinne päin tai tällä tavalla. Eli niin tässä on minulla ihan omia käyntikortteja, jos kiinnostaa tuon lisäksi vielä meidän sivulla. Täällä minä kerron, olen kirjoittanut äitistäni, toukokuun 31. päivä, hautasin äitini 101 vuotta. Eli ja täällä Suomessa ja muistia asioita kerron tosi, silloin kun vielä vanhemmat ovat elossa, pitäisi enemmän kirjoittaa. Minä vaikka kirjoitin 3 blogia ja tämmöistä, mutta sitten kun poistuu, niin sitten pitäisi, ai enpäs kysynyt tuolta, enpäs kysynyt tätä. Eli semmoista. Joten, jos haluat ottaa vaikkapa nuorenkin kollegiin. Saanko vielä